Elokuvan teko alkoi perjantaina leppoisissa merkeissä. Ehkä liiankin leppoisissa. Reaper down, mimosa up. Niin olisin sanoa samaa perää. Vittu kun vituttaa, meillä piti olla efektikuva, kuka ei tee mitään, Mikko-Leena on vitun kännissä ja... Hei chillaa, hei Jussi, chillaa, ota bisse, chillii. Lopulta päästiin kuitenkin kuvauspaikalle ja rek-nappi saatiin pohjaan. Nyt ei Hannaa näy. Ei haittaa, eikä ihan saa rekkipohjaa. Antaa me... Joo, hyvä. Käy! Kovempaa! Naara mun! Jalat ilmaan. Tautti enemmän. Eli sit kun kamera käy, kävelkää, keskustelkaa, pysähtykää tähän. Tässä vaiheessa keskustelu on riitelyä ja sitten jatkatte sitä. Sunnuntaina ryhmä oli hioutunut timantiksi ja elokuvan teko oli joutuisaa. Mä oonkin tyytyväinen tähän, sit mun pitää näitä loppuja vähän siirrellä täällä, että miten ne toimii. Oh yeah. Tuu, rendaa joo. Rendaa sitä juttua. Rendaa sitä joo. Yes!